No niin, aurinko tekee aika pitkää kaarta, lumet alkaa pikkuhiljaa sulaa ja tervehdys kaikki pesäpalloilun ystävät. Tänään meillä on juttu seurana vähän viehättävämpää seuraa, mitä tässä aikaisemmin on näissä klipeissä ollut. Alavan Susanna, joka on meidän seuran kasvattaja, 95 ikäluokkaa. Onneksi olkoon Susanna, täytit just 18. Kiitos. Eikä tässä vielä kaikki. Sait nyt ajokortin, että siitä myös onnittelut. Ja ehkä tärkein juttu, minkä takia me tässä nyt ollaan, on se, että olet saanut pelaajasopimuksen Vihdin Pallon Vipattarien superpesisjoukkueeseen. Siitä onnittelut. Kiitos. Mitkä on päällimmäiset fiilikset tästä sopimusjutusta? No oikein hyvät. Siis tosi tyytyväinen on ollut siihen päätökseen, että lähdin sinne. Ja saanut niinku asiantuntevaa opastusta ja... Ketä sulla siinä nyt näitä asiantuntijoita sitten on opastamassa tällä hetkellä? No Meriläisen Markus sitten, Ojalan Toni ja sitten on fysiikkavalmentaja Pasasen Sampo ja semmosia. Kyllä. Paljon ihmisiä. Jos pikkasen pakitetaan, muistan sut semmosena pikkutyttönä pesiskoulussa tavattiin aikoinaan ensimmäisen kerran ja missä vaiheessa pesäpallo sulle tuli NS vakavaksi harrastukseksi? Vai onko se sitä vieläkään? Kyllä mä luulen, että se on aika vakavaa. Varmaan siinä sitten, kun ekoja naisten pelejä pääsi pelaamaan Loimaalla, silloin se tyttöikäisenä vissiinkin, niin silloin siitä tuli sellainen, että heitä, tätähän voisi tehdä vähän enemmänkin. Joo. Onko sulla muita harrastuksia, liikunnallisia harrastuksia ollut tai onko vielä? On ollut jo koripalloa ja tanssia ja semmoista, mutta ei enää pesäpalloa. Selvä. No, miten piditkö suurena yllätyksenä, että mahdollista Suomen sarjatasolta pompata heti superpesisporukkaan? No, olihan se vähän yllätys, kun sinne aluksi meni vaan vähän kokeilemaan ja näyttämään, minkälaista on mun tekeminen. Ja sitten tarjottiin sopimusta. Niin... Kyllä. Mikä oli se tavallaan reitti, miten sä viihtiin nyt ajaudutta? Mikä sun tie vei sinne? No varmaan Harrin kanssa tuossa loppukaudesta juteltiin, että olisi hyvä päästä katsomaan, minkälaista on superin touhut. Joo. Ja sitten soiteltiin siinä Meriläisen kanssa ja sai mennä sinne sitten treenaamista kokeilemaan ja sitten tarjottiin sopimusta. Muistasin, että sä siellä monta kertaakaan ehtinyt käydä, kun lykättiin jo paperia nenän eteen. Mutta ilmeisesti vakuutit aika lyhyellä ajalla ja näytöt oli varsin hyvät. Joo. Voidaanko nyt sanoa, että sä oot lunastanut pelipaikan ensi kesän superjoukkueesta Vipattarista? Onko pelipaikka varma? Eikä se koskaan varma ole. Tietenkin riippuu, miten menee peli, mutta toivottavasti. Kyllä. No, miten Vipattarien touhu, nyt kun mentiin tähän vakavaan pesäpalloon, niin miltä se on tuntunut nyt harjoitella siellä? No, onhan siellä se tekemisen meininki koko ajan mukana, että ei löysäillä. Onhan se vähän vakavampaa, mutta hauskaa silti. Kyllä. Joo. No, sulla on lukio tässä vielä. Kumpi on ykkönen, lukio vai pesäpallo? Ilmeisesti menee pesäpallo edellä ja lukio tulee sitten perässä vai kuinka. Mutta miten nämä nyt sopii yhteen? No, tämä nyt helpotti sinua ainakin, kun sait ajokortin, pääsit itse kulkeen sun muuta. No. Mutta miten, onko rankka vuosi vielä tulossa, kun nyt käyt lukion toista ja vielä kirjoitukset mukaan päälle tuossa vuoden päästä? Kyllä se varmaan jonkun verran rankkaa on ja aikaa vielä, ettei siihen sitten paljon muuta enää mahukaan, mutta... Siihen pitää vain osata asennoitua, että se on se lyhyt aika ja sitten se helpottaa. Kyllä, aivan. No, mitä ajatuksia sulla on tulevaisuuden suhteen pesäpallon saralla, että mikä olisi semmoinen tavoiteltava asia? Nyt kun on päässyt aika suurenkin harppauksen vetään tässä, että pääsee superirinkiin, niin mikä siinä sitten seuraava kenties olisi? No en mä kyllä ole ajatellut asiaa. Nyt se oli niin suuri muutos päästä tonne ja et jos siellä nyt saisi sen vakiinnutettua sen pelipaikan, niin se olisi jo. Kyllä. Se olisi aika hyvä tavoite saavutettavaksi. Ja hyvänä esimerkkinä olet kyllä varmaan monelle pikkutytölle. Tullaan varmaan Sankon joukkoon kattoon Vihtiin sun pelejä, että
varsinkin loimalaiset tytölle hyvänä esimerkkinä siitä, että täältäkin on mahdollista nousta sinne superritinkiin. Ja onhan siellä Jauhiaisen Mia jo Turkupesiksissä muun muassa, että kyllä teitä seurattavia tässä on paljonkin. Oikein paljon kiitoksia tästä ja menestystä ja varmasti tullaan kannustamaan sinua. Oikein hyvää tulevaisuutta sinulle. Kiitos.